ei ne aina ihan kerro kaikkea mitään kokonaiskuvaa siihen. Just mitä itsekin uutisia silloin luki, ennen kuin tuli tänne, niin kyllä se on ihan eri käsitys uutisista. Tai siis mitä täältä annetaan ulospäin. Minkälaisen käsityksen niistä sun mielestä saa? Se on paljon suppeampi. Kun tietää itse kuitenkin laajemmin, mitä täällä on tapahtunut. Niin onhan se nyt erilaista kuin itse täällä on. Siellä räjähtää. No, sellaista täällä. Tänään. Alright, gentlemen, let's begin. This long-range patrol to Ali's IOP will be a bit different than usual because I'm only going to have 2 squads going in, and I myself with a small task unit from our platoon are going to Dar Sab, so my second in command will be in command during this patrol. Starting with the situation, Victor-operated IEDs are still very common on the Shemtal or Masari Road and the roads Alpha Bravo and Charlie. There has still been recent insurgent activity in Zig-Zig, Arson Core and pretty much west from Hotel 36. Insurgent attack threat against Ali's OP is still valid, and as you all know, now it's supported by mortars. Mission is Gulf Quebec and supporting units will deploy to Ali's IOP and provide security for the construction workers in order to have ISAC presence over what's AMP, answer intel requests, and keep the insurgents unsure of our intentions. Okay, any questions so far? Nyt sitten niin tässä about kuukauden aikana niin tonne on sisälle, niin sinne on paikallistyöntekijät rakentanut niin pari tommoista katosta. Vähän sateelta suojaa, sitten sinne on tuotu muutama kontti. Ja niitä on kanssa sitten suojattu noilla hiekkasäkeillä. Ja vähän suojausta parannettu, laitettu heskoja ympäri vuorta ja sitten niin sauna rakennettu ja muutenkin, että on vähän mukavampaa sitten talvella olla. Vähän tuulen suojaa. Ja sitten onkin ihan lähitulevaisuudessa tarkoitus luovuttaa tää kukkula niinku paikallisviranomaisten vastuulle. Eli me ei täältä sitten enää niin paljon, tai me ei täällä niin paljon enää tulla olemaan, mutta sitten just tommosia pieniä reissuja varmaan tulee tänne kuitenkin, ja sitten operoidaan täältä käsin. Kyllä tässä on aika paljon tapahtunut. Se jättäis tähän ja antais vaan savut tulla tuolta väliin. Savu se on. Niin, se on sekin ihan Onko? No. No joo, on vartti. Minä löin sitä kauhean kovaa tietä. Ne saa Kalle sen pahvilaatin tänne, mä tekeminen ja mennä sen pahvilaatin. Siellä missä suomalaisen, niin siellä myös sauna saa. Aina. Nyt lähtee ensi pesällinen. Ja hyvin vettä. Pitäis tehdä semmonen soikea vai semmonen ihan pikkunen napu?
taitoiksi. Ne loppuu jo. No niin. Ensimmäistä löydöstä, miltä tuntuu? Kyllä. On mahtava fiilis. Onko siellä edes lämmin? Oh. Hekinhän tästä tulee, mutta vettä tarvii vähän hakea lisää. Onks meissä meissä keissejä missä? Meistä saunankin, jos tuossa pullosta heitetään vettä, niin kestää vähän. Mitäs tuo säiliöauto tohon kylkeen? Kyllähän rupee vähän yöt kylmenee, että tarvii olla kaikki maailman pakkasvehkeet päällä, että pärjää yöllä. Kuis kylmä täällä on yöllä? No, mitä mä sanoisin, hirveästi valehtelin, niin ehkä -3-4 mun tiedon mukaan. Että kyllä lähelle nollaa se tippuu joka tapauksessa. Ja sitten jos vähänkin tuulee, niin kyllä se tekee just tämmöisellä kukkululla aika paljon. Kyllä täällä ihan vilpoista on nyt ollut viime päivät. Ihmeelliset taas mun penkkinen. Siellä kun se on paskanut Järkyt tänään tuo tulkki, kun mä juttelin sen kanssa Linkapointilla. Sitten mä kerron, että Suomessa, sä luulet, että Suomessa on kuningas. Mä sanoin, eikö meillä on naispresidentti. Niin syvä hiljaisuus. Nainen johtaa tää kansaa. Mä sanoin, joo kyllä ja hyvin ihan johtaakin tälleen näin. Sitten se niin sanoi, että joo no kyllä hän haluaa joskus tulla käymään. Mä sanoin, no tervetuloa vaan. Pitää näyttää kuvaa jostain. Ja naispääministeri. Niin itse joo. Muslimien ihainen valta. Voit jatkaa. Noita vastustajia nyt silleen, niin en mä usko, että niitä voi edes mitenkään erottaa. Että kyllä tuollakin kun on partioitu kyllä, niin kyllä sillä varmaan joku sen kertaa on vastaan tullut joku kaveri, joka on mahdollisesti on joskus tehnyt jotain ISAFia vastaan, mutta ei sitä voi tietää, että tuskin ne niinku eroa tuosta väestömassasta millään tavalla, että ei voi sanoa mitään, että niillä olisi tietynlainen parta tai tietynlaiset kuteet, että kyllä ne on ihan varmaan samaa porukkaa sinne missä muutkin. Silloin kun ne toimii meitä vastaan, niin niillä on ase, että ei sitä voi tietää tolleen muuta. Tiedetään, että kyllä tässä lähikylällä on vastustajia kuitenkin, mutta että täällä on semmoisia paikkoja, että aina jos lähestytään vaikka jotain tiettyä aluetta, niin kyllä siellä niinku ihmisiä yhtäkkiä alkaa moottoripyörällä ihmiset kokoontuu ja siellä sitten aseita on, mutta osa noista, jotka niinku iskuissa on mukana, niin on hyvin todennäköisesti ihan näitä jotain tavallisia ihmisiä, että sitten taas Taleban vaan maksaa niille vähän, että otat tosta AK ja käy ampumassa pari lipasta, niin saat vitosen. Ei se ihan riitä, että me täällä vaan ollaan ja hengaillaan, että kyllä se pitää niin kuin mennä tonne, niin kuin nyt mennäänkin, että justiin näillä jalkapäätöillä näillä, kyllä näillä niin kuin tää lähialue on aika rauhallista ollut ja kyllä ihmiset on niin kuin paikalliset ihmiset on sanonutkin just, että varsinkin kun me tehdään partioita öisin, niin öisin on turvallisempi heidän mielestä liikkua. Ja, että kyllä he on tosi tyytyväisiä siihen. Mutta sitten kun vähän kauemmas lähdetään, niin kyllä siellä tosiaan on semmoisia alueita, että ei tarvitse montakaan kilometriä tuosta ajaa, niin siellä on, että heti kun sinne ajetaan, niin heti tapahtuu jotain. Varmaan tulevaisuudessa justiin niin tullaan menemään isommalla voimalla vaan sinne. Varsinkin kun saadaan luovutettua tätä Kukkulaa pois, niin sitten se paine niin keskittyy täältä tonne vähän muualle.
ja saadaan rauhoitettua sitten niitäkin alueita. Salam aleikum. Finland. Ja. Kalle. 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 Ja. No. Ja. Onko mulla tossa? Otin. Oh. Niko. Shika. Tuukka. Duri. Tuukak. Mikä sä oot? No tässä oltiin muutama viikko sitten täällä, niin tänne rupesi tulemaan granaatiheitin tulta ja yksi sitten tuli suoraan tuohon meidän leirin sisään. Kaveri sitten haavoittui siinä lievästi. Eli se oli silloin, se oli itse asiassa edellinen kerta kun oltiin täällä. Me ei oltu montaa tuntia vielä oltu tossa, että oltiin oikeastaan pistetty toi oma leiri niin sanotusti pystyyn tohon. Ja silloin se niinku tajusi ihan oikeasti, että okei, että nyt meitä ammutaan sillä heittimellä, että ei tässä enää ole niinku mitään epäilystäkään asiasta. Että. Ja siinä oli vähän semmonen, siinä oli vähän avuton olo. Se oli silleen kyllä silleen suht rankka, että kun tavallaan joka päivä sitä ootti, että vieläköhän siellä tulee, kun ei voinut yhtään tietää, että mikä nyt voi tietty vieläkään. Mä olin tossa ite siellä tuossa Heskon päällä. Mä näinkin ite, kun se huuti sitten, että tulkaa auttamaan. Säikähit. No kyllä sitä nyt huomasi, kun ei siitä pysty oikein puolustautumaan mitenkään. Vähän avuton olo siinä. Kyllä sitä etsii itekin ilmasuojapaikan samoin. Eihän nyt mukavaa ole. Kyllähän nyt vaikuttaa vähän toimintaan, kun mies tippuu ketjusta. Alko sitä ottaa enemmän tosissaan? No kyllä ehkä vähän, just kun ei oo oottanut mitään tommosta. Sen tiesi, että välillä saatetaan ampua kohta ja tienvarspommeja saattaa räjähdellä. Mutta nää oli ihan tiossa kun tänne tultiin, mutta ei tommosta. Mutta on koettu sekin nyt. Mutta siis, mä oon aina miettinyt sitä, että aina sanotaan kaikissa koulutuksissa, että ei saa ottaa sirpaletta, jos se näkyy niin kuin jossakin, niin sitä ei saa repäistä pois. Niin Joo, se on sitten. Mutta kun se saattaa olla, jos se on sama mallinen, semmoinen symmetri. Se voi olla, että siitä näkyy vaan vähän, jos sä lähdet kyrkäämään, se on isompi pää nahaa sisällä. Niin, mutta siis... Se on se. Mutta siis sirpalet, kyllä se sirpalet on teräviä, mutta siis täytyy muistaa, että noi on vanhoja ruosteja, läpiruosteja ja kaikkea. Ei sitä silloinkaan pysty niinku, eikä varmaan kannatakaan ruveta erityisesti pelkäämään, että vaikka näkee, että tossa nyt tulee rautaa maahan, mutta et se aseelle pysty mitään tekemään, niin sitä vaan yrittää pitää vähän henkeä kuitenkin yllä. Että. Ja eikä siinä mitään niinku semmoista paniikkia kellekään mun mielestä missään vaiheessa tullutkaan, että tosi hyvin porukka niinku otti sen tilanteen ja oli siinä, että ei siinä kukaan niinku mitään panikoimaan ruvennut, että tosi asiallista toimintaa siinä kuitenkin. Sekin on aina ihan silleen helpottavaa nähdä, että porukka niinku osaa toimia tuommoisessa tilanteessa eikä tule mitään hätää noissakaan. Länsinaapureiden kanssa on aika paljon tekemistä. Täälläkin on, aina kun lähdetään tälle Kukkulalle, täällä on ainakin yksi ruotsalainen lääkintäryhmä mukana ja sitten usein on myös usein jotain muita vahvennuksia. Että. Niin varmaan tässäkin kylässä paras hoito, että jos ne meidän luokset tuovat näytille ja meiltä lääkintäapua tosta ruotsalaisilta, niin You ask him what happened? 继续的，
हामी त पुण्य त कारkada anjakada Belgium itu punya da Kapuga ulakada. Yeah, the smallpox. Yeah, he says that he worked hard with shovel. Yeah, with shovel, but yeah, it was the reason. You want to come to the car? Yeah. برم دم داخل المطار برا قيش شيء. برا. I worked hard. It was a smallpox. It was swelling just now. My hands, yeah. But Var den? Är det då? Ja, den har varit trassig. Did it come any fluids out of it? Because it's been broke. It's been. Maida connection of it. You see, it doesn't break. Yeah, it doesn't break. Okay. It doesn't break just as Det är ingen Vad är den i? And this will probably break. احتمالاً که معده شده ای تا جایی که من فکر میکنم. Because there's fluid inside. Still, I'm sure. Yeah, I'm really not this that it doesn't break. It doesn't break. No, but it's going to. It is going to. Yeah, البته احتمال شاید امکان داره معده شوی رقمی که هیچ اتفاق افتاده. And there will be some yellow fluid coming out. And when that does, it's important to keep it clean. Very cool. Nice try. این دیگه بسیار شده آمده. Jag måste flytta på åken. Ja. Bara tejp för att få den att passa runt. Muistaakseni ei meillä kyllä ollut mitään puhetta, että olisi tämmönen, en mä ainakaan itse tiennyt etukäteen, että on tämmönen NS-partiotukikohta vähän kauempana, missä sitten tullaan olemaan aika paljon niin tämmöisiä pisempiä reissuja. En mä sitä tiennyt. Se tuli vähän yllätyksenä just, että täällä ollaan niin paljon, että täällä tosiaan on tämmönen paikka, mikä on niinku miehitettynä aina. Että se sit syö niinku sen yhden joukkueen aina tänne. Ja sit kun ollaan suomalainen joukkue ruotsalaisessa Koppalissa, niin ollaan saatu nauttia tästä kukkulasta aika kauan, mutta ei siinä. Kyllähän täällä viihtyy välillä. Tällä hetkellä hirveästi uskon, että mä jäisin tätä kukkulaa kauheasti kaipaamaan, että tää ei mikään kauhean rakas paikka ole kuitenkaan ikinä ollut. Että. No ehkä voi olla, että sitä siviilissä joskus tulee ikävä tätäkin, se on ihan hyvin mahdollista, että onhan tää yhdenlainen kokemus tää tämmönenkin, mutta no on noita musta jalkapartiot ja nää on ollut ihan mielenkiintoisia, mitä täältä kukkulalta käsi ollaan tehty, mutta ei tää kukkula itsessään kyllä, niin ei tää. No onhan täältä parantunut hirveästi, että nyt täällä on jo jotakin, mutta onhan tää aika ankea paikka. En mä täällä välttämättä hirveän kauan eläisi.